Suojelupoliisi ehti jo rauhoitella, että uusnatsien väkivalta kohdistuu vain näiden vastustajiin ja vähemmistöihin, ei sivullisiin. Supolle tiedoksi, ettei vähemmistöjen ja poliittisten vastustimppuun käyminen ole lieventävä, vaan raskauttava asian haara. Natsistia vastustavat kaikki valkoihmiset. Ihmiset, jotka eivät halua yhteiskunnan muuttuvan 1940-luvun Saksaa muistuttavan. Kaikki tähän mielenosoitukseen kokoontuneet ovat uusnatsien vastustajia. Meistä kuka tahansa voisi olla heidän uhrinsa. On aika luopua sivullisuuden käsitteestä ylipäätään. Me emme ole sivullisia yhteiskunnassamme, elämässämme tai tiikassa. Kuri meillä on valta muuttaa niitä kehityssuuntia, jotka eivät ole mieleisiämme. Me emme ole sivullisia, me olemme osallisia. Siksi Jyväskylässäkin osoitetaan tänään mieltä. Ennen tätä mielenosoitusta käytiin kiivasta debattia siitä, miten mieltä tulisi osoittaa. Yksi haluaa tuoda paikalle kukkia. Toinen pitää sitä typerän naivina. Yksi haluaa huutaa, syökää natsit paskaa. Toinen pitää sitä epäsopivana ja loukkaavana. Tärkeintä ei kuitenkaan ole se, miten osoitamme mieltämme rasismia ja fasismia vastaan, vaan se, että ylipäätään teemme sen. Yhteiskunnassamme on viimeisten viikkojen aikana tapahtunut suuri käänne. Me olemme nousseet yhdessä vastarintaan, sanoneet, etteivät pelko ja viha ole ne tekijät, joiden haluamme määrittävän toimintaamme ja elämäämme. Tärkeintä on nousta yhdessä natseja vastaan, kukin tavallamme. Natseille nauramisen aika on ohi. Meidän täytyy yhteiskuntana, ihmisyhteisönä määrittää itse, tarvitseeko vähemmistöjen ja natsien vastustajien pelätä pientä joukkoa historian muinaisjäänteitä ihannoivaa joukkoa. Natsismin ja rasismin aika on ohi. Sillä ei ole mitään sijaa nykypäivän yhteiskunnassa. Älkäämme antako pelolle, vihalle, rasismille ja fasismille yhtään jalansijaa kodeissamme, työpaikoillamme, lähiyhteisöissämme, kaupungeissamme tai yhteiskunnassamme. Rasismia ja fasismia vastaan on välttämätöntä käydä aina, kun sortavaa toimintaa kohtaa, ei vain mielenosoituksia. Päättäneet suunnata katseemme tulevaisuuteen historian sijaan. Me teemme unelmastamme totta. Kiitos.
Ette meitä pelota! Yhdessä!